Hello ja tervetuloa jälleen kerran Anton VS videon pariin ja ai että, tuntui kyllä kivalta, kun pitkästä aikaan tulin tänne YouTuben syövereihin pienen tauon jälkeen ja katsoin, että hetkinen, meikäläisen muuten tilaajamäärä on nyt kolmilukuinen, eli todella suuri kiitos kaikille, jotka olette tilannut kanavaa, sillä nyt on satanen mennyt rikki. Nyt mulla oli kova mietintä, että mitä tehdä satajan tilaajan kunniaksi ja yritin vähän mietiskellä stop 100 peliä ja mitä kaikkea muita ideoita tuli mieleen, mutta sitten keksin, mitenköhän pelejä meikäläisellä on, jotka on yli 100 vuotta vanhoja. Let's get to it! Mielenkiintoistahan on tässä, että 100 vuoden aikana on aika paljon lautapelikulttuuri pikkasen muuttunut. Siihen nähden niin meikäläisen kokoelmasta on aika vähän pelejä, jotka nuorempia kuin 1920-luvun pelejä, mutta että muutamia löytyy. Board Game Geekiin käyttää tätä Advanced Search-systeemiä, niin täällä on mahdollista laittaa, että alkuvuosi on 000 ja loppuvuosi on 1920. Tästä kun laittaa vielä, että kaikki, jotka meikäläisen kokoelmassa ja submit, niin näyttää, että mitä pelejä on silloin tullut. Vähän alkuun, kun katsoo näitä, niin 4-5 on semmoisia pelejä, jotka on varmasti vanhempia kuin 100 vuotta, mutta tuo Vivien Wagnerin parisuhdepeli ei ole. Ehkä se vaan on tässä sen takia, että sillä ei ole annettu vuosilukua. Mutta että lähdetään pureutumaan noihin 4 muuhun peliin ja vähän ajattelin kertoa teille, että miksi juuri se kyseinen peli löytyy minkälaisen kokoelmasta ja eiköhän aloiteta siitä, mikä on todennäköisesti vanhin. Vanhin näistä peleistä on todennäköisesti Jiangxi, eli kiinalainen shakki. Ja tämä on semmoinen peli, jonka Hongkongista tuli hankittua. Pelin kulma, toi suora käännös, toi Jiangxi, tarkoittaa norsupeliä tai figuuripeliä. Tämä peli on siis sellainen, että meikäläinen, kun olin Hongkongissa harjoittelussa 3 kuukautta tuossa 2014 vuonna, niin tuli paljon pelattua tätä paikallisessa päihdekuntoutuskeskuksessa, jossa olin harkassa. Siellä oli tyyppi, jotka siis ihan rökitti satasella meikäläisen, mutta tämä oli tosi kiehtovaa tämä peli, koska vaikka tämä näyttää vähän samalta kuin shakki, niin tässä on nappulat tosi erityyppisiä. Niin. Täällä tosiaan löytyy sotavankkurinappula, hevosnappula, sitten on tämmöinen ministerinappula, joka on elefantti tällä toisella puolella, mutta siis samalla tavalla tekee. Sitten on tämmöisiä neuvonantajia, kenraali ja sitten taas ministeriheppa ja sotavankkurit. Sitten täällä on tykki, 2 tykkinappulaa ja sitten on 5 sotilasta tässä. Toinen puoli on täysin samanlainen, mutta esimerkiksi se norsunappula, niin sen symboli on tietenkin ihan erilainen, mitä tässä toisella puolella on sitten tämä kyseinen symboli. Mielenkiintoinen tässä pelissä tosiaan tekee sen, että nappulat, miten nämä käyttäytyy, on vähän samaa, mitä normisti, eli sotilaat liikkuu tutusti, että 1 askel ja niin edelleen. Mutta sitten tämä tykki on esimerkiksi kiehtova siinä, että se käyttäytyy liikkeissään kuin torni, mutta miten se syö on silleen, että pitää olla niin kuin 1 nappula välissä. Eli esimerkiksi, jos tämä tykki, joka on tässä, haluaisi syödä ton, niin se vaatii, että on joku nappula välissä, että se pomppaa niin kuin toisen yli ja syö sen pois. Heppali on samanlainen kuin normishakissa. Sitten tämä kenraali kautta hänen palvelijansa, niin näette, että tässä on tämmöinen pikkuinen alue rajattu, niin tämä on silleen, että nämä ei saa koskaan poistua heidän palatsistaan. Mutta peli on hauskan historiallinen, vähän erilainen, mitä niin kuin, tosiaan perinteinen shakki, mutta että mielenkiintoinen ja tosiaan tuo meikäläiselle kyllä vahvasti Tankavanin, eli sen Hongkongin päihdekuntoutuskeskuksen tunnelmia. Ja siellä ihan aamutuimaankin tyyppien kanssa tätä pelannut. Niin, hauska peli, hauskaa historiaa ja eikö lähde katsomaan, mikä se seuraava on sitten vuorossa. Seuraava peli on sitten 900-luvulla todennäköisesti niin kuin Kristuksen syntymän jälkeen tullut, ja se on tosiaan pelikortit, ja mulla on tosiaan Tigerista ostettu tämmöiset ihan massiiviset pelikortit. On paljon erilaisia pelejä, ja varmasti teillä on tietyt pelit, joita itse tykkäätte pelata, mutta yksi semmoinen tikkipeli on, mitä tykätään perheen kanssa pelata, jossa siis nimi on pelkästään tikkipeli, ja ajatuksena siinä on, että lupauksia ennen kuin lähdetään pelaamaan kierrosta ja että kuinka paljon uskot voittavasti tikkeä tietyllä kierroksella. Jos saat oikein, niin sitten saat pointseja ja tämmöistä. Mutta että se on varmaan lupaus nimellä myöskin jotkut tietää, mutta me tunnetaan sen niin kuin
tikkipeli nimellä. Ja silleen tosiaan aktiivisesti pelataan, että jopa eilenkin pelattiin sitä meikäläisen lapsuuden perheiden kanssa. Me nykyään käytetään semmoista playingcards.io-alustaa, eli aika hyvä peruskorttipakka, niin me laitan tuonne linkin tuonne bio, niin käykää sieltä tsekkaamassa. Omistan myöskin tämmönen niin kuin roolipelikorttipakan, eli Dungeons and Dragons-tyyppisen on karttapalaa ja sitten sitä pikkuhiljaa lähdetään laajentamaan ja siinä tapahtuu. Ja tosiaan näitä ilmeisesti pystyisi käyttämään niin kuin, vähän niin kuin nuopan heittoina. Tämä olisi niin kuin, ajatuksessa tässä korttipakassa on se, että sitä voisi käyttää niin kuin roolipelaamiseen. Täällä on ohjeetkin annettu. Löytyy tosiaan tuolta inkadventures.com-sivustolta tämmöinen pakka. Laitan siitäkin descriptioniin linkki, jos sinut kiinnostaa käydä tsekkaamassa. Pistä ihmeessä kommentteihin, mikä sinulla on lempi pelikorttipeli ja on, tunnetko sinä tämän kyseisen tikkipeli, jota äskettäin nopeasti selitin, niin se on ainakin semmoinen, jota ihan niinku kerran kuukaudessa tulee ainakin pelattua niinku etäyhteyksien kautta. No nyt mennään seuraavaksi vähän semmoisten pelien pariin, josta on vähän vaikea sanoa, että milloin se on oikein niin kuin alkanut, mutta että puhutaan siis todella niin kuin tämmöisistä perinteisistä peleistä. Ja tämä on itse asiassa semmoinen peli, joka on tuolta Tansaniasta, missä meikäläinen vietti lapsuutta. Niin tämä, kun nettiä googlettelin, niin tämä on ilmeisesti semmoinen niin kuin ylipäätänsä swahilikulttuurin, eli swahili tämä, mitä puhutaan esimerkiksi Tansaniassa ja Keniassa ja missä tahansa muuallakin, niin tämä on semmoinen peli ilmeisesti, joka kulkee paljon niin kuin näissä swahili puhuvien ihmisten keskuudessa ja tämmöinen niin sanottu Malkala-tyyppinen peli. Eli ajatuksena tässä on, että laitetaan aluksi niin kuin kaksi tämmöistä helmeä jokaiseen näihin juttuihin. Ja nämä helmet on siis, kaivan tuohon alaston tiedon, että minkä puun siemen tämä on. Mutta että tosiaan tämmöisiä mustia siemeniä on, mitä tässä käytetään. Ja tämä Baola Gucci Funsa on semmoinen, jota minä tosiaan lapsuudessa pelasin. Ja siinä oli ihan yksinkertainen ajatus, että lähdet jostain kohtaa liikkumaan. Ja jos tipautat viimeisen, eli tiputat aina yhden helmen matkalla ja myötäpäivään kiertäen, niin jos, mihin sä tipautat sen viimeisen, jos siellä oli muitakin helmiä, niin nostat kaikki, jatkat eteenpäin, kunnes tulee tilanne, että et pysty enää liikkumaan eteenpäin. Eli nyt on yksi ja yksi. Ja jos se tosiaan tähän niin sanotulla niin kun eturiville tipahtaa, niin sitten se syö vastapuolelta sitten tietyt helmet pois. Ja ajatus tosiaan tässä pelissä on se, että kummalla on vähemmän helmiä pelin lopussa, tai siis kumpi syö toisen helmet pois ennen kuin peli loppuu, niin voittaa peli. Silleen hauska, just semmoinen kevyt taktikoiva peli. Tämä on kyllä peli, joka tuo paljon lapsuutta mieleen. Tosiaan Tansaniassa paljon pelattiin tätä, siis olin kyllä kansainvälisessä koulussa ja mulla oli paljon niin kuin ulkomaalaisia, siis amerikkalaisia, brittiläisiä kavereita, että en silleen missään niin kuin bambumajassa asustellut Tansaniassa, mutta että täällä on niin ollut kiva tosiaan, että pikkasen siihen paikalliseenkin kulttuuriin on päässyt tämmöisen pelin kautta käsiksi. En tiedä, minkälaisen rikkomuksen on tehnyt, kun on tuonut tämän Suomeen, mutta semmoinen ihan autenttinen. Ja ei tätä tosiaan tätä kyseistä versiota oikein löytänyt mistään, eli silleen aika harvinainen peli kyseessä. Eli tosiaan pitää ilmeisesti Tansania mennä, jos haluat tämän ostaa. Tai sitten Keniaa tai jonnekin muualle, missä swahilia puhutaan, niin todennäköisesti törmät Bao-peliin. Semmoinen simppeli peli. Ja tosiaan itse, kun olen suuri sarvikuono-fani, niin pitää se sarvikuono olla tässäkin kannessa. Viimeinen peli, joka on yli 100 vuotta vanha meikäläisen kokoelmassa, tai se idea on yli 100 vuotta vanha, on itse asiassa Bluffi. Eli Bluff, tämmöinen noppapeli, josta tein arvostelun tuossa kesällä, niin se on tosiaan kuulemma yli niin kuin satoja vuosia vanha tämä idea. Ja tämä on alun perin kuulemma Etelä-Amerikasta, Dudo-niminen, ja sitä tosiaan niin kuin on sitten uudelleen jalostettu, ja Perudo on esimerkiksi semmoinen versio, jota saattaa ihan Suomestakin kuulemma löytyä. Mutta tämä Bluffi, siis tämmöinen yksinkertainen bluffausnoppapeli, ja ei oikeastaan löytynyt selvää vuosilukua, että milloin Dudoa on pelattu ekan kerran, mutta että voin kuvitella, että se on tosi vanha. Ja tosiaan tämä on siis se, joka on esimerkiksi Pirates of the Caribbean -elokuvasta niin tuttu. Tämä Bluffi on mielenkiintoinen siitä, että
kun mietin tätä tämän päivän videota, että mitä tekisin tähän 100 tilaajan spesiaaliin, niin mietin, että olisi mielenkiintoista miettiä pelejä, joita pystyisi niin kuin 100-vuotiaiden kanssa pelaamaan. Ja meikäläisen ukki, joka ei todellakaan ole lähelläkään 100 vuotta, nyt hän on yli 80, mutta että hänen kanssa, kun hän oli jotain 70-60 vuotta, niin hänen kanssa välillä pelaattiin bluffia, ja muistan, että vaikka siis mies on kyllä tosi niin kuin vireillä päällä ja näin, mutta että, ja silleen tosi niin kuin kekseliäs mies ja näin, niin hän on kyllä silleen, että en uskoisi, että mitkä hirveän monimutkaiset lautapelit menisivät hänen läpi, mutta oli kyllä hauska huomata tämän bluffin, että se, että toimii ihan niin kuin pientenkin lasten kanssa, että just seurakunnan nuorisotyössä ja lapsityössä jonkun verran käytettynä, ja sitten toimii ihan niin kuin eläkeikäisten ihmistenkin kanssa pelaa tässä, koska tämä on niin kuin sopivan simppeli peli, eli sekoitellaan nopat ja sitten vaan käydään kierrosta ja yritetään huijata toisiamme, mitäköhän oppii kenelläkin mahtaa olla. Että jos etsii peliä, jota voisi 100-vuotiaan kanssa ehkä pelata, niin bluffi on varmaan se lähimpänä siitä. Näin. Mutta nyt on käyty kaikki pelit, jotka meikäläisen kokoelmasta on sellaisia, jotka on tavallaan yli 100 vuotta vanhoja. Olisi mielenkiintoista kuulla, että onko sinulla minkälaisia pelejä itselläsi. Board Game Geekia tosiaan käyttämällä on muun muassa helppo nähdä vähän, että minkä ikäisiä jotkut pelit on. Toki toi systeemi näyttää myös semmoiset pelit, jotka ei ole niin kuin määritetty vuosilukua, että milloin on tehty, niin näkyy myös listassa. Pitää ja hyvä on tsekata myöskin Wikipediasta vähän sitä historiaa tietyn pelin taustalla. On miettinyt sitä, että pitäisikö meikäläisen jatkossa tehdä tämmöisiä niin kuin historia-daivauksia erilaisiin peleihin ihan sen takia, että oppisi sitä, että miksi jossain niin kuin peleissä on asiat niin kuin ne on. Esimerkiksi, että miksi tuossa niin kuin Jiangxi-pelissä on just tietyt nappulat, niin olisi hauska varmaan teidän tai ainakin itse oppia tietämään tästä lisää. Niin jos kannatat tätä ajatusta, niin kommentoi ihmeessä alle ja sanopa, että vaikka mikä näistä peleistä, mitä tänään kuulit, on sellaisia, josta haluaisit kuulla vaikka lisää. Ja aivan äärettömän suuri kiitos kaikille, jotka olette tilannut kanavaa ja erityisesti sinulle, joka jaksoit katsoa tätä videota nyt tähänkin asti. Tosiaan, jos kiinnostaa enemmän lautapelimatskuja noin 2 viikon välein, haluat niitä nähdä itselläsi fiidissä, niin laita ihmeessä tuota tilausta. Laita ihmeessä muistutuksetkin päälle, jos se auttaa sinua. Mutta että, tosiaan se tilaukset antaa meikäläiselle kuvaa siitä, että tätä oikeasti kiinnostaa ihmiset tsekata. Ja jos oot jo tilannut, niin tykkää ihmeessä videosta, niin sekin antaa minulle kuvaa, että tämmönen on kiva sinun katsoa. Ja muutenkin YouTube tietää, että näistä ihmiset tykkää. Meikäläinen lähtee kohtapuolin hiihtämään ja sen jälkeen editoimaan tätä videota ja katsotaan saadaanko sitä ulos, missä vaiheessa, ehkä tänä illalla maanantaina tai sitten huomenna tiistaina saadaan jo tämä purkki. Kaikenlaisia uusia pelejä on tulossa meikäläiselle ja katsotaan tuleeko niistä arvosteluita ja hirveästi on myöskin vanhoja pelejä, joita tekisi mieli arvostella. Eli laita ihmeessä siinä kommentteihin, että mitä haluaisit itse nähdä seuraavaksi. Anyway, kiitos seurasta ja enpä muuta sano kuin, että moro! Moro!